Valitut palat. Myös me teemme voittajia. Jippi.fi. Ilmainen suomenkielinen sähköposti. Paran kannattaja. Se ei nyt auta. Eikö se auta? Ei nyt auta. Tosta en oo kyllä ihan varma. Sä haluat vasta käyttämättä oljenkorsia, niinkö? Mä säästän ja sitten on 1 000 000. Ootko ihan oikeasti varma nyt tästä B:stä? En oo, mut en mä tiedä, ilmaahan nää rahat on kuitenkin. Sinulla on nyt 75 000 markkaa. Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa Haluatko miljonääriksi -ohjelmaan. Tartu puhelimeen ja soita numero 0700 80 niin saatat jättää jouluvalmistelut muille ja olla täällä kilpailemassa ensi viikolla. Meillä on täällä tänään sunnuntai-iltana 6 viisasta Suomen kansalaista, ja he ovat Risto Davidsainen, Siilijärvi, Harri Ojala, Vaasa, Pentti Kauppinen, Kuopio, Ville Jokinen, Vaasa, Veikko Rekunen, Ylistaro ja Petri Oksa, Helsinki. Kuka heistä tänään on nopein ja nokkelin, viisaan ja vikkelin? He tuntevat säännöt, 4 vaihtoehtoa oikeaan järjestykseen mahdollisimman nopeasti, ja kysymys kuuluu. Pane seuraavat hääpäivät viettämisajankohdan mukaiseen järjestykseen. A. Kultahäät, B. Tinahäät, C. Timanttihäät, D. Hopeahäät. Oikea järjestys on B. Tinahäät, D. Hopeahäät, A. Kultahäät, C. Timanttihäät. 6 kilpailijasta 2 vastasi oikein, ja nopein oli Harri Ojala. Mitä sulla nämä hääasiat on niin hyvin? Mä en oo mennyt vielä naimisiin. Jaha, mennään kilpailemaan. Harri Ojala Vaasasta, tervetuloa. Kiitos. Harri on matikan opettaja lukiossa. Oletko lukenut Pekko Huovisen novellin Matikan opettaja? Ei oo tullut kyllä luettua. Siinä opetettiin talvimatikkaa avannon reunalla. Mutta hän harrastaa salibändiä, futista, eikö niin? Lähinnä valmennusta tässä jälkimmäisessä. Valmennusta, joo. Mitä teet 1 000 000 markalla? Pidän niin kauheasti talvesta, että mä lähden karkuun hiihtolomalla lunta. Lunta ja oppilaita. Niitä enemmänkin vielä. Joo, hyvä. Säännöt ovat selvät, eikö niin? Sinä voit lopettaa koska tahansa, kun ensin olet katsonut kysymyksen ja käyttänyt kaikki oljenkorret. Ne ovat 50-50. Kilauta kaverille ja kysy katsomolle. Oletko valmis? Olen. Haluatko luntapakoon? Saanko kilauttaa vaimolle? Haluat. Hyvä. Mitkä työkalut olivat Neuvostoliiton lipussa? A. Höylä ja saha. B. Sirppi ja vasara. C. Puukko ja kirves. D. Taltta ja kaira. Vastaan B. Sirppi ja vasara. B. Sirppi ja vasara. Sinulla on 500 markkaa. Montako reikää on täysmittaisella golfkentällä? A9, B12, C16, D18. Eikö 19 reikä lasketa? Tosin täytyy vastata D18. D18. Sinulla on nyt 1000 markkaa.
Se 19 otetaan sitten pelin jälkeen, eikö niin? Vaikka tämä kisa. 2500 markkaa on seuraavan kysymyksen arvo ja se kuuluu näin. Missä kaupungissa sijaitsee Sergelin tori? A. Kööpenhaminassa, B. Pietarissa, C. Oslossa, D. Tukholmassa. Vastaan D. Tukholmassa. D. Tukholmassa. 2500 markkaa vielä. Serial Story. Ja 4. kysymys 12 askeleen päässä 1 000 000 markasta. Se kuuluu näin. Mikä Jumanji on elokuvassa Jumanji? A. Lautapeli. B. Paha henki. C. Aikakone. D. Prinssi. Nyt pitäisi melkein soittaa pojalle, mutta otetaan riskiä ja sanotaan A. Lautapeli. A. Lautapeli. Se ihan varmasti. En ollenkaan, mutta näin pitkälle päässyt, niin ei sillä viinpäliä. No mennä vaan. No eikö nyt kuitenkin, kun sulla on kaikki olenkorret käyttämättä, niin esimerkiksi asiantuntevalta yleisöltä kysymys? Ei, kyllä se tuo lautapeli varmaan. Onko se lautapeli? Kyllä se varmaan. Sä vastaat A. Lautapeli. Kyllä se oikein vastaus. 5000 markkaa tienattu. Ja seuraava kysymys. Se on 10 000 markkaa arvoinen, jos sen klaaraat, saat pitää sen rahan kaikissa tapauksissa. Minkä yhtyeen albumeita California on? A. Yö. B. Levi et Leavingsin. C. XL:n. D. Ultra Bra. California on albumin nimi. Mikä yhtye? Mä olen 95% varma, mutta täällä on upeata yleisöä, niin kysytään yleisöä. Sinä kysyt katsomolta. Sinne on katsomon jaettu äänestyslaitteet. Ette saa äänestää ennen kuin minä annan luvan. Äänestää saa nyt. Ja katsomon voittopuolista sitä mieltä, että se on D eli Ultra Bra. No noita oppilaiden ikäisiä, ne on fiksuja, niin kyllä ne tietää. Mä vastaan D. D Ultra Bra sinä vastaat ja katsomo on juuri voittanut sulle 10 000 markkaa. Tätä ei sinulta enää pois oteta. Katsomme seuraava kysymyksen. Kuka on teletapeista pieni? A. Pai. B. Hipsu. C. Laalaa. D. Tiivitaavi. Onko Matikan ope kattonut teletappeja? Pikkasen on jäänyt vähin kyllä. Sinulla on edelleen 2 oljenkortta käyttämättä. Voit kilauttaa kaverille tai ottaa 50-50. Otetaan 50-50. Se poistaa 2 varmasti väärää vastausta. Se tekee sen nyt. Jäi A, pai tai C, laa. Kilautetaan kaverille vielä. Kenelle kilautetaan? Taitolla. Onko Taito harrastaa myöskin näitä teletappeja? Tuskin. No miksi sä kilautat Taitolle, jos ne... Taitolla on teletapin kokoisia lapsia. Ai jaha, hyvä. Ja sinä luet sitten kysymyksen Taitolle. Ja teillä on yhdessä 30 sekuntia aikaa vastata siihen. Taito Kromo. Lasse Lehtinen, haluatko miljonääriksi ohjelmasta? Hei! No ei. Täällä Harri on nyt hieman pulassa. Hän haluaa sinulta vähän opastusta. Teillä on 30 sekuntia aikaa miettiä vastausta yhdessä. Aika alkaa nyt. Et ikinä arvoa mikä kysymys. Kuka on teletapeista pienin? A. Pai vai C. Laalaa? Onko lapset lähellä? Iina, kuka on teletapeista pieni? Pai on lyhyin. Onko varma? Näin sanoo juniorit. Ota siitä selvä. Kiitos. Kiitti. Sieltä tuli osviittaa. Uskotko sinä tähän? No hulluhan olisi, jos en usko. Kyllä. Ja vastaus on siis A. Pai. A, pai.
He ovat juuri ansainneet sinulle 15 000 markkaa. Kaikki oljenkorret käytetty, mutta seuraavan kysymyksen arvo onkin jo 30 000 markkaa. Ja se kuuluu näin. Mikä kvesaali on? A. Lintu. B. Kala. C. Apina. D. Lisko. Voit voittaa 30 000. Se ei ole mitään kiirettä. Mieti ihan rauhassa. Sä häviät ainoastaan 5 000 markkaa väärällä vastauksella. Otetaan riski, tää on kylmä riski ja vastataan D-lisko. D-lisko. Mikä saa sut päättelemään, että se voisi olla lisko? Mulla ei ole mitään harmataustasta mistäkään ja sitten mä yleensä vastaan aina lisko tai Kanada, niin tää on hyvä. Niin, lisko tai Kanada. Mutta hyvä on, se on sinun viimeinen vastaus. D-lisko. Sinulla oli 15 000 markkaa, nyt sinulla on 10 000 markkaa. Aplodit. Mutta kvesaali on lintu, mutta 10 000 markkaa on paljon rahaa sekin. Sillä pääsee kyllä jo lunta pakoon, ainakin jonnekin. Kiitoksia. Tervetuloa takaisin, hyvät katsojat. Meillä on jäljellä vielä 5 viisasta tuoretta kilpailijaa täällä. Kuka heistä on nopea ja nokkeli tänään? He tietävät säännöt, 4 vaihtoehtoa oikeaan järjestykseen mahdollisimman nopeasti. Ja kysymys kuuluu näin. Vanhimmasta aloittamalla aseta nämä kuuluisat tapahtumat aikajärjestykseen. A. Suomen kieltolaki päättyi. B. Berliinin muuri murtui. C. Vietnamin sota päättyi. D. Josif Stalin kuoli. Oikea järjestys on A. Suomen kieltolaki päättyi. D. Josif Stalin kuoli. C. Vietnamin sota päättyi. Ja B. Berliinin muuri murtui. 5 kilpailijaa, 4 oikeaa vastausta ja Petri Oksa oli nopea. Kiitos. Tässä on historia opettaja. En todellakaan. Ja, mennään kilpailemaan. Petri Oksa Helsingistä. Tervetuloa, onneksi olkoon. Kiitoksia. Petri on tavaratalon myyjä. Hän myy kodin tarvikkeita ja erilaista tavaraa. Koti- ja vapaa-aikaa. Koti- ja vapaa-aikaa. Miten joulumyynti on mennyt? No, on ihan hyvin lähtenyt. Kävelysauva menee tasaiseen tahtiin. Petrin harrastuksia ovat erilaiset kisailut ja visailut. Se on sun intohimosi. Vastaatko aina Ilta-Sanomien 10 kysymystä? No jos ei Ilta-Sanomiin, niin sitten on kuin muun lehden. Kyllä aina kaiken näköiset. Mitä teet 1 000 000 markalla? No kyllä se varmaan asuntoon menee. Minkälainen asunto? No joku oma kotitalo voisi olla ihan jees. Hyvä. Säännöt lyhyesti. Sen voit lopettaa koska tahansa, kun ensin olet katsonut kysymyksiä, käyttänyt kaikki oljenkorret ja niin kuin tiedät, ne ovat 50-50. Kilauta kaverille ja kysy katsomolta. Oletko valmis? Olen. Haluatko omakotitalon? Haluan. Hyvä. Ensimmäinen kysymys. Mikä on pakinoitsija Piskin oikea nimi? A. Seppo Ahti. B. Jukka Kuikka. C. Kari Hotakainen. D. Jari Tervo. Biskuit. Vastaan A. Seppo Ahti. A. Seppo Ahti.
Sinulla on 500 markkaa. Ilta-Sanomien pakinoitsija. Ja mikä on nykyaikaisten olympiakisojen tunnuslause? A. Ars longa vita brevis. B. Mens sana in corpore sano. C. Inter arma silent leges. D. Sitius altius fortius. Vastaan D. Sitius altius fortius. Sitius altius fortius on sinun vastauksesi ja nyt sinulla on 1000 markkaa. Se ei ole siis tämä Spiritus Fortis Altius, joka joillakin on. 2500 markkaa on seuraavan kysymyksen arvo. Mikä seuraavista tutkii maanjäristyksiä? A. Semiotiikka. B. Serologia. C. Seismologia. D. Mysologia. Siis maan järistyksiä. Vastaan C. Seismologia. C. Seismologia. Sinulla on nyt 2500 markkaa. Ketä Lon Green näyttelee TV-sarjassa Bonanza? A. Ben Cartwrightia. B. Hoss Cartwrightia. C. Adam Cartwrightia. D. Little Joe Cartwright. Bonanza-sarja. Nyt heittikin paha. Siellä kaikki oljenkorret ovat käyttämättä. Sarjan Katsomokin näyttää sarjan kyllä asiantuntija. tiedän, mutta Sarjan tiedät. juu. Ikivanha, klassinen TV-sarja. Muistatko tunnussävelen? Juu. Anna pieni näyttö. Jätetään toiseen kertaan. Soitetaan kaveri. Kilautetaan kaveri. Kuka on kaveri? Kilautetaan Jari. Jari. Juu. Otetaan Jari langan päähän. Jari. Lasse Lehtinen, haluatko miljonääriksi ohjelmasta? Hei! Hei. Täällä Petri tekee sinulle kysymyksen ja teillä on sitten 30 sekuntia aikaa miettiä sitä yhdessä ja aika alkaa nyt. Muistatko Jari TV-sarjan Bonanza? Joo. Tää vanha Lorne Greene, tää harmaatukkainen äijä, niin ketä se näistä näyttelee? Ben Cartwrightia, Hoss Cartwrightia, Adam Cartwrightia vai Little Joe Cartwrightia? Ben Cartwright. Benniä. Joo. Ootko varma? Olen. Hyvä, kiitoksia. Sieltä tuli varman tuntunen apu. Luotatko sinä kaveriin? Kuin vuoreen. Kuin vuoreen. Eli Ja- vastaan A. Ben Cartwright. A. Ben Cartwrightia. Kannatti luottaa. 5000 markkaa tiedä. Minkä niminen henkilö on pääosassa tietokonepelisarjassa nimeltään Tomb Raider? A. Super Mario. B. Duke Nukem. C. Lara Croft. D. Sonic Sealy. Tietokonepelisarja. No, tässä vaiheessa luotan kyllä yleisön asiantuntevaa. Näyttääkö katsomo semmoisen, saattaisi tietää tämä. Kysytään katsomolta. Ja äänestää saa vasta kun annan luvan siihen. Äänestäkää nyt. Täällä eniten ääniä on saanut vaihtoehto C, Lara Croft. Mutta Super Mariokin on saanut vähän kannatusta. Kyllä mä luotan yleisöön ja vastaan C. Lara Croft. C, Lara Croft, sinä vastaat. Ja kannatti luottaa 10 000 markkaa. Ja seuraavan kysymyksen katsomme tietenkin, eikö niin? Mm-hmm. Se kuuluu näin. Kuka heistä oli Marilyn Monroen aviomies?
A. Alan Ladd, B. Arthur Miller, C. Norman Taylor, D. Richard Burton. Kuka näistä? Yksi näistä oli Marilyn Monroen aviomies. No, hänhän oli tämä B, eli Arthur Miller. Tiedätkö sen? Kyllä. Se on varma tieto tästä asiasta. 10 000 markkaa pelissä. Sinä vastaat B. Arthur Miller. Se on oikea vastaus. Sinulla on nyt 15 000 markkaa. Sinulla on 15 000 markkaa tienattuna. Meidän aikamme loppui nyt, mutta me jatkamme Petrin kanssa joulupäivänä, eli ensi lauantaina. Hyvät katsojat, te olette katsoneet ohjelmaa Haluatko miljonääriksi? Soita sinäkin 0708 0440 ja tule kilpailemaan 1 000 000 markasta. Kiitos seurasta. Nähdään joulupäivän iltana. Sinulla on